Huomenta. Nyt on sunnuntai-aamu ja mä oon aamupalalla. Kahvia ja voileipää niin kuin tavallisesti. Mä teen päiväruokaa nyt ja tämä on se, jolla minä teen, kun mä teen muusia. Mulla ei ole mitään semmoista sähkövispilää, sillä mä oon aikaisemmin ruokannut tehdä, mutta se on mennyt rikki, niin tällä minä ruokaan tehdä. Uusi. Tässä on mun lounas. Mä tein perunamuusia ja uunissa kalapuikkoja. Meinas pallaa, mutta kyllä ne voi syödä. Ei ihan kuitenkaan kerennä pallaa. Ja sitten punajuuria lisäksi. Nyt iltaruoksi mä teen spagettia ja tämmöstä vegetaarista jauhelijakastiketta bologneseja. Mä en oo kokeillut tätä aikaisemmin, ainakaan mitä mä muistan. Mä ostin tämän eilen, sattuin näkemään tämän kaupassa, niin mä ajattelin, että on varsin kokeilija. Siihen tarvii vaan lisätä vettä. Niin, mäpä kokeilen tehdä tätä. Ja tässä on iltaruoka valmis. Siinä on spagettia. Siinä on tavallista spagettia ja täysjyvä spagettia niin sekoitettuna, että siinä on molempia. Ja se vegetaarinen jauhelijakastike ja raastettua juustoa päällä ja pikkusen persiljaa. Ja nyt mä otan iltaherkuksi vähän vaniljajäätelyä.